Kunnon pikamarssi. Koska ne on sotilaita. Ne on varusmiehiä. Nää joutuu joka päivä tehdä turistit ihmettelee. Pidäs tota. Niin. Sitten ne ampuu jonkun tykillä. Se on perintö. Sieltä tulee lippu. Miksi on noin rullalla? Aha. No niin. Siinä tulee uusi vahti. Yksi jätkä on sanonut pelkän miakan. Karmeet pitkä tukkii joukossa. Kun on heviletit. Missä on hiusverkko jäänyt kotiin pojille? Toi on luutnantti toisaalta tuolla. Ei Suomessa vaan oo tällaista. Ehkä ihan hyvä. Toivottavasti tää tyhjennä koko mun muistikorttia tää.